Hyvää päivää kaikille ihanille rakkaille katsojille. Se on tupu täällä uuden Command Block videotutoriaalin parissa. Viime kerralla me katsottiin hieman Command Blockien perusteita ja tänään me ruveta... <coughs> Tänään me ruvetaan katsoa, että miten ihmeessä me luodaan erinäköisiä monstereita. Esimerkiksi tässä on zombi, jonka nimi on Pate. Niin tänään meillä on tarkoituksena katsoa, että miten ihmeessä tällaisia kavereita luodaan. Eli yksinkertaisesti, miten me voidaan luoda tällainen pateyksilö, niin meidän täytyy ensinnäkin kirjoittaa tänne, että summon on Minecraft zombie. Sen jälkeen, tai no siis me voidaan valita mikä tahansa mobi, tämä voi olla vaikka esimerkiksi tässä tapauksessa mehiläinen. Sen jälkeen meidän pitää päättää koordinaatit, johon tämä kaveri syntyy. Ja jos me laitetaan tänne koordinaatteihin esimerkiksi tällainen sijainti, kun tämä blokki, tämä blokki, yksi ylempänä ja tämä blokki, niin se syntyy totta kai tämän blokin päälle, mutta tähän sen blokin päälle. Niin kuin tämän blokin päälle, koska me ollaan merkitty sinne, että se syntyy näihin koordinaatteihin. Jos joku ei tiedä, mitä siis tämä merkki tarkoittaa koordinaatteen kannalta, niin se tarkoittaa tätä kyseistä blokkia, jolla me tällä hetkellä olen. Eli jos me nyt laitetaan tänne vaikka set block, ja sitten me annetaan nämä tämänhetkiset koordinaatit, eli se käyttää just tätä blokkia. Se käyttää nimenomaan just tätä blokkia, ja me muutetaan tämä kyseinen blokki ilmaks Niin sehän tarkoittaa sitten sitä, että kun me painetaan tästä napista, se katoaa täydellistä. Eli joo, me annetaan tälle nämä samat koordinaatit, mutta me laitetaan tämä korkeus yhtä suuremmaksi, niin se syntyy tuohon päälle. Täydellistä. Nyt me tiedetään, miten me voidaan muuttaa näiden kavereiden syntymispaikkaa. Sen jälkeen me tehdään tällainen hauska merkki. Jos saatte tämän kyseisen merkin painamalla Alt-Control-näppäintä, joka on tuossa Spacein oikealla puolella ainakin miulla näppäimistössä, ja sitten painatte sen pohjaan ja painatte seiskaa. Sen jälkeen te kirjoitatte custom name, kaksoispiste, lainausmerkki, että heittomerkki, kautta viiva, lainaus, tässä nää, lainausmerkki, ja sitten sen monsterin nimi. Esimerkiksi me voidaan kirjoittaa tänne nyt vaikka BB. Ja sen jälkeen me laitetaan toinen heittomerkki, Onhan ja nämä on muuten vastakkaisheittomerkkejä, ja näitä saadaan sillä tavalla, että me painetaan taas Alt-kontrollia, ja painetaan siitä nollan viereisestä oikealla puolella sitä kysymysmerkki plus heittomerkki näppäintä, eli sen jälkeen me saadaan tuo sen jälkeen me laitetaan nämä kaksi heittomerkkiä tänne. Älkää kysykö miksi Minecraft on tehnyt tämän tälleen. Tämä on vähän, vähän jännä systeemi, täytyy myöntää, mutta näin myös saadaan sille kaverille nimi. Sitten me laitetaan pilkku ja laitetaan sana custom name visible 2.1. Ja sitten me suljetaan tämä koodinpätkä. Mä en nyt tiedä, voiko tätä koodinpätkäksi sanoa, mutta sen jälkeen me suljetaan tämä koodinpätkä ja laitetaan tänne. Custom name visibleen 1. Tämä ykkönen tarkoittaa sitä, että se nimi on näkyvissä kauheen pitkälle. Jos me, laitetaan tämä, jos me poistetaan tämä custom name visible, eli tehdään vaan yksinkertaisesti näin, niin sitten se nimi on vaan näkyvissä, kun me mennään tarpeeksi lähelle sitä kaveria. Mutta jos me edelleen halutaan, että se custom name on visible, niin piste custom name ja sitten tuolla laitetaan tuonne yksi ja sit done. Ja painetaan se uudestaan, niin se sitten näkyy kauemmas. Eli noin. Nyt te tiedätte, miten tehdä kaveri silleen, että sillä on custom name ja se näkyy todella kauas. Ja me voidaan edelleen vaihtaa tää vaikka nuoleen. Saanko mä sen? Ei, nyt se on kissa, mutta ei. Joka tapauksessa meidän kissanimi on nyt BB ja se lähtee minun karkuun. Mitä käy, jos mä laitan tähän nuolen? Mä on itse testannut tällaista. Arrow done. Kyllä, sen nuolen nimi on BB. Täydellistä. Ja sit, sit, sit BB menee tuonne. Eli joo, tä, ö, vähän, vähän jännä systeemi tuo dispavna tuolta alhaalta joskus, se jäänyt sinne. Mutta joo, te voitte nimetä objekteja miten työ ikinä haluatte. Ja Armor Standit nuolet kaikki käy. Eli jos te haluatte, että joku, joku kattoo... me, voidaan myöhemmin katsoa, miten nimetä asioita, jotka on jo olemassa maailmassa. Mutta esimerkiksi te nimette kaikki nuolet ja sitten teidän kaveri katsoo kauas silleen, että mikä tuolta tulee, sitten BB ampuu niitä täysillä naamaan. Niin se on mahdollista. Me en tiedä, minkälaisia kuolinviestejä sä saat, jos tuo nuoli tappaa sut, koska sillä nuolella on nimi. Mutta anyway, se ei ole se tärkein juttu. Nyt te tiedätte, miten antaa mobille nimejä. Nimiä. Seuraavana vuorossa, miten ihmeessä antaa mobeille itemejä? Me annan tällä hetkellä zombille hyvin yksinkertaisesti nahkakypärän. Eli kun me mennään tänne alkuun, niin summon Minecraft zombie sama kuin aikaisemmin, mutta tällä kertaa me tehdään armor items. Ja ensimmäisenä on käsittääkseni, jos me oikein muistan, jalat, tai siis no, varpaat, jalat, rintakehä ja sen jälkeen tulee pää. Ja sen jälkeen me tehdään uudestaan, kun me valitaan ensin nämä armor itemit, niin me täytyy tehdä tämmönen sulku, jättää pää siis jalat tyhjäksi, no siis varpaat tyhjäksi, jalat tyhjäksi, rintakehä tyhjäksi ja sen jälkeen myös me saadaan meille, muistakaa muuten laittaa nämä, nämä merkit tähän, ja jos joku ei tiedä, miten tämä saadaan, niin tämä on edelleen me painetaan Alt-Kontrollia ja kasia, niin me saadaan tämä sulkumerkki tähän. Sitten me jätetään nämä tyhjäksi, ja sitten me annetaan tälle ID. Ja tämä ID on Minecraft 2.letter helmet. Ja sen jälkeen me laitetaan siihen, että lukumäärä on 1. Jos me laitetaan tähän, että tämä lukumäärä on esimerkiksi 10, niin silloin tällä hetkellä päässään 10 nahkakypärää. Ja sen jälkeen me totta kai vaan ja tämä kontti pitää käsittääkseni olla tässä, muuten se ei toimi kunnolla, koska muuten se antaa sille nolla kypärää päähän, joka on vähän hauska. Me voidaan jossakin kohtaa testata sitä. Mutta joo, me saadaan sinne konttiin. Nyt esimerkiksi vaan yksi, me en halua rikkoa tätä seuraavaksi. Ja sen jälkeen myös suljetaan tämä kokonaan. Jos se ei ole kokonaan suljettu, niin se rupeaa valittaa, että se on punaisella, niin te vaan lisäätte sinne tuon viimeisen merkin. Eli. Yksinkertaisuudessaan meillä on armoritemit, meillä on jalat, <ım Laser> nämä ylemmät jalat, chestplate eli tämä rintakehä ja sitten meillä on nämä ö, pää ja sen jälkeen meillä on, että monta itemiä siinä yhdessä tietyssä kohtaa on. Ja noin, nyt kun kaikki on oikein, niin me saadaan kaveri, zombi, kenellä on tämä meidän nätti kypärä. Ja kuten arvata saattaa, niin jos me halutaan sille jotakin tähän meidän rintakehäalueelle, niin me voidaan vaan tehdä ID, sitten me tehdään kaksoispiste, heitetään tuonne tuo lainausmerkki, Minecraft, tämä, ja sitten me voidaan laittaa siihen leather her alaviivasest chest plate. Ja sen jälkeen mun täytyy varmistaa, että mitä sen jälkeen tuli, Noin. Me laitetaan tähän tää toinen heittomerkki, ja se on periaatteessa valmis. Näin, mutta se ei toimi. Ja joku saattaa miettiä, että tupu, miksi se ei toimi? No, se johtuu siitä, että me ei annettu sille sitä konttia. Eli me nyt kopioin tän tästä. Suurin osa koodauksesta on lapset, muistakaa aina vaan kopypasteja. Näin, ja sitten me vaan laitetaan tähän tää .count1. Niin nyt silloin on yksi kappale näitä chestplateja. Ja nyt joku saattaa miettiä, että tupu voi ei sun koodi on rikki. Ja se on tarkoituksella näin, koska mä tähän virheen, niin me voidaan itse, kat itse katsoa, mikä siinä on vikana. Eli me mennään takas tänne ja katsotaan, että hetkinen. Kun meillä lukee tää Minecraft Letter Chestplate täällä, niin siinä ei ole tätä heittomerkkiä tässä. Mutta jos me laitan tän heittomerkin tähän, niin tää menee rikki. Minkä ihmeen takia? No, jos me mennään katsoa tänne, niin meillä on täällä kountin perässä myös heittomerkki. Näiden kanssa kannattaa olla todella varovainen. Eli jos meillä on nämä lainausmerkit täällä, me, me vahingossa kutsun niitä heittomerkkeiksi pahattelut siitä, niin jos me poistetaan tää tästä näin, lop, niin se yhtäkkiä se toimii, ja me painan nappia, ja me saadaan zombi, kenellä on letter chestplate. Hää? Ja nyt se kestää täydellistä. Nyt te tiedätte, miten luoda kavereita, kenellä on nimi, tai Leather Chestplate ja armoreita, tai mitä, mitä te nyt vaan ikinä haluattekaan niille kavereille. Ja nyt me voidaan viimein tehdä tää, että me, me vaan, otetaan tämä ID tästä, näin. Me painan siis Shiftin pohjaan, me liikun näillä nuolinäppäimillä, me painan Shiftin pohjaan tässä ja lähden painaa tänne oikealle, niin me voin vaan kopioida tämän koko tekstin tästä. Me kopioin sen kokonaan ja sen jälkeen me mennään takas tänne ja me laitetaan sen jalkoihin tuota niin, Letter Helmet, me painan tästä, se et näe mitään, ja se, se, on tarkoituksella noin, että se et näe mitään. Noin, sitten me mennään takas tänne, ja sitten me laitetaan tähän vaan Letter Boots, korjattu, noin, ja nyt silloin kengätkin, täydellistä! Mutta me kuulen teidän huutavan vielä, Tubu, miten me laitan sille Armorit ja Custom-nimen? Se saattaa olla jo itsestään selvää parille teistä. Kaikki, mitä meidän pitää tehdä tämän saavuttamiseksi, on siis se, että me mennään takais tänne, missä meillä on tämä zombi tämän nimen kanssa, joka palaa täällä. Niin me napataan tästä tämä koodi. Me painetaan tässä vaiheessa Ctrl C. Te voitte itse kirjoittaa tämän sitten, jos te haluatte, jos te ette osaa kopioida näitä kauhean hyvin. Mutta joka tapauksessa me napataan tämä pätkä tästä, joka on nyt highlightattuna. Me painetaan done ja siirrytään tänne. Ja mennään mielellään tänne alkuun. Me tykkään itse tehdä sen tänne alkuun. Mennään tämän A -an ja tämän sulkumerkin väliin ja painetaan Ctrl V. -tä. Ja se summunaa sen koko tekstin tähän. Se on tällä hetkellä punaisena, mutta se korjaantuu, kun me laitetaan tuohon pilkku. Noin, ja nyt me summunataan se. Niin hurraa, meillä on pate nahka-armoreilla. Eli me, me itse tykkään laittaa se aina tänne alkuun, että se pysyy suhteellisen selvänä. Miten me itse teen sen yleensä on nimi, itemit ja sitten siitä eteenpäin jotakin. Mutta me veikkaan, että mun olisi vielä syytä näyttää teille, että miten ihmeessä sille annetaan jotain asetta käteen. Me, me luultavasti teen sen vielä tässä, mutta joka tapauksessa näin te yhdistätte nimen ja sen, että sillä on armoreita. Ja nyt viimeisenä se, että miten te annatte sille vaikka kepin käteen. Oh. Minä haluaisin myös muistuttaa, että koska nää on auringonvalossa, nuo kypärät kuluu pikkuhiljaa. Me joskus voidaan puhua tarkemmin itemien entsauksesta näissä armoreissa, mutta se menee hieman monimutkaiseksi tämän videon perusteiden kannalta. Mutta seuraavaksi me saadaan uusi muuttuja, koska meillä on tää kaveri Kepin kanssa. Niin ja. Ja. Noin niin myös saadaan tänne tämä perus zombikomento, Minecraft tullut zombi, mutta sen jälkeen meillä on hand items, ja sitten me annetaan sille id Minecraft stick count 1. Ja me jätetään tää toinen tyhjäksi. Me tarvitaan tänne tää toinenkin käsi. Me voitaisiin laittaa tähän, tähän, joku id -ba banaani, mutta me ei nyt tehdä sitä. Tämä on tää toinen käsi. Eli kun tämä on oikea kaveri, niin me jätetään tämä vasen tyhjäksi. Eli me jätetään tänne tämä sama, mitä me tehtiin armoreiden kanssa. Niin me otetaan vaan tämä ja jätetään se tyhjäksi. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisempänä, me napataan täältä tämä koko systeemi. Eli meillä, meillä tämä koodi alkaa tästä. Tässä on, on nämä kaksi sulkumerkkiä, tarkoittaen sitä, että kun me mennään vielä tänne loppuun, na, niin tämä ensimmäinen sulku loppuu tuohon me luodaan uudet sulut, niin tuo pitää ottaa huomioon, ja meidän täytyy ottaa tämä, tämä kohta tästä mukaan, sen takia, koska meillä on täällä tämä sulkumerkki, että kaikki nämä sulut kompliittaa. Eli kaikki sulut vaan pysyy kunnossa. me vaan kopioidaan tämä, ja me ollaan done tämän kanssa. Me siirrytään tänne, ja me päännetään tässä kohtaa pilkkua, ja lisätään meidän koodinpätkä tänne. Eli Meillä on täällä nämä kaikki Minecraft-letter-helmetit ja kaikkea muuta, ja sen jälkeen me saadaan meidän hand-itemsit tähän. Eli me laitettiin tähän pilkku, eli me laitetaan tänne uusi pätkä koodia, ja sitten me laitetaan tähän, kun tässä on nämä sulut, niin näiden sisällä on tämä meidän muu osuus tästä koodista, ja meillä on täällä tämä viimeinen sulku, ja tämä viimeinen sulku tänne tulee siis täältä ihan alusta, kun me aloitettiin tämä koko systeemi. Me painetaan dan, painetaan nappia, niin meillä on pate kepin kanssa, jolloin nahka-armorit. Uhu. Me jätän tämän viimeisen koodin, no, siis me jätän nämä kaikki yksittäiset koodit, että te voitte itse tutkia näitä, niin tuonne, mikä tää on, öö, deskiin, niin te voitte sieltä itse katsoa niitä, mihin toivoitte, että te nautitte tästä videosta. Me nähdään ensi videon parissa, öö, tää, Opetus vaatii multa paljon työtä, please tykätkää videosta ja en, en mie tiedä, te, tehkää jotain, joka auttaa minua tilastoiden kanssa, koska tämä tää opettaminen on vähän hankalempaa kuin normaalit videot, mutta me tykkään siitä. Me tykkään siitä, koska se auttaa teitä sitten toimii Minecraftissa hieman paremmin tulevaisuudessa. Mutta noin, nyt te tiedätte, miten tehdä pate. Eh, nähdään ensi videon parissa. Moi moi! Um.